Welcome to Halal Kids. Don't forget to subscribe. Lifti sekä Scoop, robotit ja Lea, leikkipuiston kiirehtivät. Kuka eka nyt leikkimään? Me auto väsätään, kone pellistä renkaisiin. Näin osat lastataan Leon kytiin. Leo! Kuormuri Leo. Robotit ja Scoop pelaavat Tivolissa. Kukahan heistä voittaa? Siitä saat. Ja siitä. Nyt voitan. Mitä enemmän osumia, sitä enemmän pisteitä. 100 pistettä. Robotti voitti. Scoop ei yhtään pidä häviämisestä. Hei, älä viitsi etuilla. Pelataan vielä kerran. Tällä kertaa voitan varmasti. Tuo ei ole reilua, Scoop. Nyt on robottien vuoro. Scoop yrittää voittaa, mutta robotit eivät jaksa odottaa. He löysivät palloja. Ja he heittävät niillä muita. Scoop hämääntyi ja hävisi taas. Vielä yksi peli. Roboteilla ei taida olla valinnanvaraa. Hei robotit! Huomenta, Leo. Miksi olette noin surkeina? He haluavat pelata, mutta peli on varattu. Taisimme tulla juuri ajoissa. Meillä on uusi ja tosi jännittävä peli. Ei kai taas. Taas minua häirittiin. Vielä yksi peli. Leo ja Lea purkavat osat uuteen peliin. Robotit ovat innoissaan. Mutta mikä se peli mahtaa olla? Siinä on 4 jalkaa. Pöytä, jossa on maalit. Ahaa, he pääsevät pelaamaan ilmakiekkoa. Kiekkoa pelataan valkoisella alustalla. Kaukalot. Virtanappi. Lifti muisti jotain. Vielä puuttuvat mailat ja kiekko. Käy hakemassa ne. Keltaiseen kaareen tulee pistetaulu. Peitetään maalit näillä palkeilla. Ilmakiekkopöytä on valmis. Robotit ovat valmiina pelaamaan. Tässä ovat mailat ja kiekko. Nyt peli voi alkaa! Kiekko ei liuu kunnolla. Jokin on vialla. Lifti, voitko katsoa? Lifti ryömii pöydän alle. Oho, tuuletin pääsi unohtumaan. Ilman tuuletinta kiekko ei leiju pöydällä eikä pääse liukumaan sen poikki. Leo, tiedätkö missä tuuletin on? Häh? Tässä se on.
Tuuletin on paikallaan. Peli voi alkaa. Lifti, käynnistä peli. Nyt se toimii. Tuuletin puhaltaa ilmaa pöydän pienten reikien läpi. Ja nyt kiekko leijuu. Nyt se liukuu nopeasti. Robotit jatkavat peliään. Maali siniselle robotille. Tilanne on 1-1. Teidän jälkeenne on minun ja punaisen robotin vuoro. Robotit, haluatteko vaihtaa Scoopin kanssa? Osumapeli on nyt vapaana. Scoop tarttuu mailaan. Niin robottikin. Uusi peli. Tällä kertaa minä kyllä voitan. Hä? Hei, tuo oli epäreilua. Peli ei vielä alkanut. Scoop, ensi kerralla onni on sinun puolellasi. Lifti sekä Scoop, robotit ja Lea leikkipuiston kiirehtivät. Kuka eka nyt leikkimään? Me auto väsätään kone pellistä renkaisiin. Näin osat lastataan Leon kytiin. Leo! Kuormuri Leo. Nyt ollaan Tivolissa. Mitähän kaverukset tekevät? Punainen robotti tuo ystävilleen jäätelöä. 3 tötteröä, 1 jokaiselle. Kiitos, robotti. Scoop ja Leo ovat kummitusjunassa. Ja Lifti katselee maailmanpyörää. Olipa kiva tivolipäivä. Niin oli. Minulla oli hauskaa. Aika lähteä. Tivoli suljetaan pian. Tullaan taas uudestaan. Robotit, nyt lähdetään kotiin. Kohta tulee pimeää. Katsokaa. Taivaalle ilmestyy tähtiä. Kaunista. Ihania tähtiä. Kumpa ne voisi nähdä vähän tarkemmin? Mitä jos koottaisiin kaukoputki? Joo. Voidaan katsella tähtiä. Ei kai nyt enää. Mennään nukkumaan. Hyvä on. Tehdään kaukoputki aamulla. Hurraa! Tavataan huomenna maatilalla. Se on hyvä ajatus. Kunnon yöunien jälkeen jaksaa paremmin. Nyt onkin jo aamu. Huomenta. Minä toin jo osat. Minä aloin vähän siivota. Scoop haravoi lehdet pois. Mitäs robotit keksivät? Hetkinen nyt. Ette kai ruvenneet sotkemaan. Haha, robotit tekivät kaukoputken nopeasti. Olettepa taitavia. Robotit, te askartelitte lelukaukoputken. Teitte sen pahvista. Tällä ei kyllä pysty katsomaan kuuta ja tähtiä. Kaukoputkessa kuuluu olla linssejä tai peilejä. Ne nimittäin keräävät valoa. Katso, tässä se näkyy. Tuolta näyttää oikea kaukoputki. Siinä on optinen putki, joka suurentaa kuvan. Ja jalusta, joka pitää putken paikallaan. Oho, pahvinen jalusta ei ole järin tukeva. Voi. Minun täytyy kai siivota uudestaan. Kootaan kaukoputki.
Ensin kootaan jalusta. Kytketään 3 jalkaa yhteen. Sitten liikkuva tuki, jonka avulla putki liikkuu sivuttain ja ylös alas. Vastapainon kiinnike. Sitten vastapainoksi raskaita keltaisia renkaita. Sitten runko putkea varten. Seuraavaksi lisätään putki. Se on osista isoin. Kiinnitetään linssi. Sitten etsimen kiinnike. Ja sitten etsin. Sen avulla tähtitieteilijän on helpompi löytää pieniä kappaleita taivaalta. Entä okulaari? Haha, ei robotti. Pahvinen okulaari ei kelpaa. Tässä on okulaari. Kiitos paljon, Scoop. Valmista tuli. Ihanaa! Robotit, nyt on vielä kirkasta. Päivällä ei näe tähtiä. Oho! Kaukoputken kuva on ylösalaisin. Tähtikaukoputkella kuva nimittäin näkyy aina väärinpäin. Katso, Lea. Autotkin ovat nurinkurin. Siivotaan tämä sotku odotellessa. Pahvinpalat täytyy kerätä ja viedä kierrätyslaatikkoon. Tulkaa katsomaan. Nyt taivaalla alkaa näkyä tähtiä. Mitä näette, robotit? Saanko katsoa? Kielletet, voi saanhan. Oh, wow! Mielettömän kaunista. Scoop, haluatko katsoa? Haluan. Eikös pieni iltapalakin jo kelpaisi? Maistuuko keksi? Upea näky. Siellä on kuu. Voisipa sinne lentää. Sitä varten tarvittaisiin tosi iso raketti. Hieno ajatus. Uusi projekti. Huomisaamuna rakennetaan raketti. Päätös on tehty, mutta nyt on jo myöhä. Aika mennä nukkumaan. Lifti sekä Scoop, robotit ja Lea leikkipuiston kiirehtivät. Kuka eka nyt leikkimään? Me auto väsätään konepellistä renkaisiin. Näin osat lastataan Leon kytiin. Leo! Kuormuri Leo. Nyt ollaan lentokentällä. Mitähän robotit puuhaavat? Otetaanko selvää? He pesevät ikkunoita. Vähän ylemmäs, sininen robotti. Nosta saksilavaa. Korkealle. Liilalla robotilla on tylsää. Hän haluaa leikkiä. Kas, maassa on pallo. Oho! Liila robotti alkoi potkia palloa. Se ei taida olla hyvä ajatus. Muksis! Varovasti! Pallo osui työkalupakkiin ja työkalut levisivät ympäriinsä. Oi voi, kylläpä kävi köpelösti. Mutta onneksi ikkuna ei särkynyt. Voi ei. Älä nojaa, lasi tärisee. Robotti nojasi ikkunaan ja lasi särkyi. Mennään auttamaan robotteja pesemään ikkunat ja... Mennään leikkimään.
Punainen robotti on kerännyt lasinsirut ämpäriin. Hei, robotit! Kylläpä tämä ikkuna on puhdas. Voi Lea, etpä arvaakaan. Häh? Mitä? Voi, nyt tajuan. Lasi meni rikki. Robotit varmaan potkivat palloa. Haetaanko uutta lasia? Emme jaksa kantaa painavia ikkunalaseja. Sitä varten on erityisautoja. Aiotko rakentaa sellaisen, Leo? Aion. Tehdään lasinkuljetusauto. Leo purkaa jo kuormansa. Haha, renkaat hyppäsivät jo paikoilleen. Ensin rakennetaan etuosa. Hytti on melkein valmis. Robotit, ne ovat pakoputkia. Istuimet, ratti ja ovet. Voisitteko te ritarit lopettaa miekkailun? Kohta jotain menee taas rikki. Putket ovat paikoillaan. Sitten perävaunu. Pitkälle alustalle tulee 3 telinettä. Lasi pannaan niiden varaan. Iso runko. Sitten pehmusteet. Ne puristavat lasin kiinni telineisiin. Hienoa. Nämä ovat perävaunun renkaat. Niitä on yhteensä 6. 3 yhdelle puolelle ja 3 toiselle. Lisätään perävaunuun katto ja takaovet. Se näyttää isolta kontilta, joka kytketään nuppiin. Valmista tuli! Mennään hakemaan lasia. Robotti ajaa lasinkuljetusautoa. Matkaan. Lasi päätetään etsiä Lean romupaikalta. Robotti, ryhdytään töihin. Oikealle. Vasemmalle. Nyt voi nostaa. Ensimmäinen ikkuna on kyydissä. Hei! Nostetaan toinen ikkuna. Autoon mahtuu paljon lasia. Kiristetään pehmusteet, jotta lasi ei kaadu tai rikkoudu. Auto on jo perillä. Olipa nopeaa. Nyt pitää enää vain purkaa lasit autosta ja korvata niillä rikki menneet ikkunat. Yksi ikkuna. Toinen ikkuna. 3. ikkuna. Ikkunat ovat uudenveroiset. Kestävät ja puhtaat. Hyvää työtä. Scoop. Ja nyt pelataan! Pallo tulee! Ei! Punainen robotti otti tyylikkäästi kopin. Mutta Scoop olisi parempi pelata pallokentällä. Lifti sekä Scoop, robotit ja Lea leikkipuiston kiirehtivät. Kuka eka nyt leikkimään? Me auto väsätään kone pellistä renkaisiin. Näin osat lastataan.
Leon kyytiin. Leo! Kuormuri Leo. Kuormuri Leo on tullut Tivoliin ystäviensä kanssa. Hän kuljettaa salaperäistä lastia. Yksi roboteista kantaa pallokoria. Voi teitä robotteja. Korista putosi yksi pallo. Kuulkaa, katsoisitte eteenne. Kuka siellä? Hei vain, Scoop. Renkaasesi kopsahti pallo robottiriiviöiden korista. Kappas. Jo on pallo poikineen. Hop. Yritä tähdätä vähän tarkemmin. Mitä näillä palloilla tehdään? En vielä kerro, se on yllätys. Yllätys! Jännittävää! Mikähän se yllätys on? Aikooko Leo rakentaa uuden laitteen? Ryhdytään töihin. Hyvä ajatus, Leo. Nyt voit purkaa kuormasi. Osat ovat punaisia ja keltaisia. Mitähän niistä tulee? Keltaisista osista tehdään alusta. Punakeltaisista taas reuna. Scoop haluaa jo leikkiä palloilla. Osuipas! Scoop, älä heitä palloja muita päin. Katso mieluummin, mitä Leo rakentaa. Se taitaa olla pallonheittopeli. Palloja heitetään maaleja kohti. Kuten vesitornia, tuulimyllyä, latoa ja maatilan autoja. Palloilla täytyy tähdätä maaleja. Minä harjoittelen heittämistä vielä vähän. Varuisitte nyt vähän. Scoop, robotit matkivat heittoasi. Mitäs täällä tapahtuu? Leo rakentaa pallopeliä. Valmista tuli. Nyt päästään heittämään palloja. Hurraa! En malta odottaa. Joko voidaan aloittaa peli? Korihan on tyhjä. Minne pallot katosivat? Mikä nyt neuvoksi? Nyt keksin. Kilpaillaan siitä, kuka kerää eniten palloja koriin. Hyvin keksitty, Lea. Menkääs etsimään. Karusellissa on yksi pallo. Nyt robotti löysi sen. Kulkuväylällä on 2 palloa. Kerätkää pallot koriin. Yksi pallo putosi veteen. Ongi se ylös, Scoop. Sainpas! Taas löytyi yksi. Leakin on löytänyt pallon. Oho, näkiköhän punainen robotti pallon puussa? Kops, kops! Omenan voi pestä ja syödä, ja pallo kuuluu koriin. Scoopilla on 1 pallo kauhassa. Nyt kori on täynnä. Pallonheittopeli voi alkaa. Valmiina? Ollaan! Katsotaanpas, onnistuvatko kaverukset heittämään pallot maaleihin. Napakymppi! Taas minä osuin.
1, 2, 3. Hienoa, hyvä tähtäys. En osaa. Hei, voin auttaa. Potkaise pallo minulle. Tuplamaali. Suoraan lavalle. Minun vuoroni. Hienoa yhteistyötä. Wow! Hienoista heitoista voittaa palkintoja. Mitä laatikossa on, Lifti? Siellä on kumiankka. Ja toinenkin. Ja vielä 3. Scoop sai bussin. Onneksi olkoon. Entäs meidän palkintomme? Tässä. Saitte erityispalkinnon. Vai erityispalkinnon? Onpa hieno auto. Thanks for watching.